Minä olen Halloween Vilho, eli Viikaten Vilho, ja minä puhun teille Halloweenin kauhuelokuvista, ja sinä katselet ohjelmaa Kauhukalenteri, kyllä. Ja mikähän tähän Halloweenin kauhukalenterin paremmin sopisikaan kuin elokuva nimeltä Halloween. Mutta siis vaikka tässä on tää John Carpenterin alkuperäinen elokuva, niin mä en aio tänään puhua siitä, vaan mä puhun sen Sort of Remake kautta niin kun jatko-osasta, joka siis tuli vuonna 2018, ja sen ohjasi semmonen äijä kuin David Gordon Green. Elikäs tää Halloween on kyllä siis niin kronologisesti sekava sarja kuin vaan voi olla. Siis ensin meillä oli tää alkuperäinen Carpenteri klassikkoteos, joka sitten jatkuu vuonna 81 tai 82 Halloween kakkosella, joka jatkuu siis ihan samasta, sitten, samasta paikkaa, mihin toi ykkönen jää. Sitten Halloween-sarja alkoikin menee omille urille ja tuli Halloween 3, millä ei ole siis mitenkään tekemistä siis niin kuin Michael Myersin tai ensimmäisten osien kanssa, vaan idea oli niin kuin joka Halloween tuoda sitten niin kuin tämmönen aina uusi kauhutarina, mikä mun mielestä on aika hyvä idea. Mutta se floppasi, joten sitten vähän niinku tää sarja vähän niinku rebootattiin sitten elokuvalla Halloween 4, johon sitten palautettiin Michael Myers. Ja tässä muistaakseni mainitaan, että Laurie Strode on kuollut auto-onnettomuudessa. No, tää sai pari jatko-osaa, sitten tuli 5 ja 6. Ja sitten meille tulikin sitten, tulis tää sitten 98 sitten tää Halloween H20, tai no mä sanon tätä Halloween H2O, eli vesi Halloween, missä sitten Laurie Strode ei olekaan kuollut, vaan se palasi siinä sitten. Ja ja sitten seuraavaksi tuossa Rob Zombie teki oman versionsa Halloweenista, ja tää on taas niinku ihan uudenlainen käsittelytapa kyllä Rob Zombiella, että tää on niinku kaikista näistä erikoisin sitten. Mutta nyt sitten ollaan vuodessa 2018, jolloin jälleen kerran tulee rebootia ja Halloween 2018. Mutta siis tää ei oo rebootti, vaan tää on jatko-osa suoraan tälle ensimmäiselle elokuvalta. Tää Halloween 2018 niinku unohtaa tasan kaikki nää jatko-osat, mukaan lukien kakkosen, kaikki remakeit ja kaikki. Tää jatkuu siitä, mihin toi, tai siis niinku siitä, että tämän elokuvan maailmassa on tää vain ja Halloween 1 olemassa. Eli tarina alkaa siitä, kun toi Laurie Strode on sitten 40 vuotta venailu sitten ja valmistellut tiekko kaikkea kommandojuttuja niin sitä varten, että kyllä se varmaan joskus vielä pakenee toi Michael Myersista mielisairaalasta. Sitten meille tulee kaksi tämmöistä jotain videoblokkaajaa, jotain blokkaajaa, menee siellä mielisairaassa käymään ja haastattelee Michael Myersia. Vähän niinku tää backstory niinku heidän kauttaan kerrotaan sitten, että mistä tässä on kyse. Ja no, mutta vähän ihmettelin siinä, kun ne oli siellä mielisairaasta. Siis ei ole mitään vartijoita, tiiäksä. Siis se on maailman vaarallisin tappaja äijä. Ja se on niinku ihan ilman kahleita. Niitten annetaan mennä sinne, tiiäksä, lähestyä sitä ja antaa sen naamariin. Ja siis tosiaan nää blokkaajat toi Michael Myersin naamari. Ne oli jostain FBI:ltä saanut tän naamarin sitten. No, kuinkas ollakaan sitten, niin Michael Myers pakenee sitten erään onnettomuuden seurauksena sitten aikamoinen yhteensattuma, että 40 vuotta myöhemmin Halloween iltana Michael Myers sitten pakenee sieltä vankien kuljetuksesta ja totta kai lähtee sitten takaisin Haddonfieldiin sitten tänne alkuperäiselle huudeille sitten vähän jatkamaan tätä murha-aaltoaan sitten, minkä aloitti 40 vuotta sitten. No, sitten me tutustumme sitten tähän Laurie Strodin, hänen perheensä, sillä on tytär, jolla on myös tytär, eli siellä on kolmessa sukupolvessa on sitten näitä Stroden tyttöjä sitten, ja he yhdessä tuumin sitten, tietysti perhedraaman jälkeen sitten, lähtevät sitten taistelemaan tätä Michael Myersin pahuutta vastaan sitten tää porukka. Ja onneksi tää Laurie Strode on sitten hommannut kaikkea, niin kuin, tehnyt kaikkia salakäytäviä ja niinku aitoja ja valvontakameroita omaan kämppään, että se on niinku täydellinen tämmönen tukikohta taistella Michael Myersia vasta. Rupesin vaan miettimään, että onkohan se jäänyt töissä, mitä se tekee työkseen, niin mä voisin kuvitella tämmönen bunkkerirakennelma, niin tää on maksanut varmaan aika vitusti tää, että niinku, onko se perinyt jotain, koska ei se ainakaan näytä, se näyttää niinku tää Jamie Lee Curtis, mikä onneksi on saatu tähän rooliin sitten palaamaan vielä, niin näyttää vähän siltä, että se on tosi paljon traumoja. Sitten onko se tehnyt tässä 40 vuodessa mitään muuta kuin rakentaa tätä bunkeria ja harjoitellut ampumista? En tiedä. Mutta pointti on siinä, että onko tämä elokuva hyvä vai
hyvä vai huono? No sanotaan ensin hyvät uutiset. No siis mä tykkäsin tosi paljon tästä John Carpenterin tästä vähän niinku tästä. Tässä oli Halloween teema, mutta se oli vähän semmoinen niinku beefed up, semmoinen vähän niinku steroideissa oleva Halloween teema. Se oli aika hyvä. Kuulostaa tosi robustilta sit varsinkin tuolla kotiteatterissa nämä soundit siinä. Se oli aika hyvä. Sitten mä tykkäsin siitä, että että Jamie Lee Curtis oli saatu tähän takaisin ja siis ihan hyvin vetää saman roolin. Tai no ei se ole sama rooli, se on ihan erilainen ihminen, mitä se on ollut aikaisemmin. Mutta tämmönen kovapintainen muija ja mä tykkään muutenkin, tässä on kaikki nämä Stroden muijat on tämmösiä sitten kovia muijia, jotka vaan pystyy sitten taistelemaan tätä Michael Myersia vastaan ja sehän on nykyajan henki. Ja siis eikä siinä mitään, että ja mä tykkäsin, siellä oli osa tapoista oli aika verisiä, varsinkin mieleen jäi se, kun Michael Myers stomppaa se yhden äijän pään tohjoksi. Miten sekin oli muuten outo kohtaus, tuli vaan tästä mieleen se lääkärin pään stomppasi. Tää lääkäri ihan out of the fucking blue päätti, että hän haluaa, tiedätkö, nähdä, että niinku Michael Myers niinku puhuu. Että niinku se tappoi sen yhden poliisin, että auttaa. Okei. Nyt täytyy vielä vähän taaksepäin mennä. Siis poliisi ja tää tohtori ihan niinku ajeli vaan kasuaalisti siellä. Ne vahingossa ajoi Michael Myersin päälle. Että ne ajoi sen päälle ja sit se niinku näyttää siltä, että Michael Myers on sillä lailla, että se on niinku vittu taju pois. Ja se poliisi meinaa ampua siitä. Se tohtori lyö sitä puukalla. Koska tohtori vaan nyt yhtäkkiä päätti, että hän haluaa, että niinku tutkia vielä lisää Michael Myersia. 40 vuotta ei vittu tälle äijälle riittänyt. Se haluaa, että niinku jos se nyt täällä tappoo aallolla, niin pystyy sitten avautuu vähän lisää. En mä tiedä, täysin epälooginen juttu. Mutta niinku näin siinä kuitenkin käy. Ja siis tää ei oo oikeastaan edes spoileri. Kauhean iso spoileri, koska tää on aika pieni. Yksityiskohta tässä juonessa, niin joo, mutta niin kuin, joo, siis tykkäsin sitä, stomppaa sen pään, siinä niin kuin lensi aivot sitten pellolla ja siellä oli muutakin, muutama ihan groteski tappo kyllä, että siis Michael Myers on brutaali äijä, se käyttää veistä ja niin kuin käsiä ja sit vaan niin kuin teurastaa näitä uhria. Niin, ja sit mä tykkäsin siitä, siinä oli pitkä tämmönen Steadicam-otos. Mä oikein mittasin, se oli 3 minuuttia kestää tämmönen Steadicam-otos, missä Michael Myers kävelee siellä omakotitaloalueella ja siellä on Halloween-tsempalot päällä ja sitten se kamera seuraa sitä, mitä se tekee. Se vähän niinku kunnianosoitus oli Halloween kakkoselle siinä, kun se meni sinne, siellä oli se yksi joku mummo saatana puhu paskaa siellä, niin se meni sen kämppään ja sitten se hakkas vasaralla sen pään tohjoksi ja pölli sieltä sitten sen puuko. Ja niin sit se jatkaa sitä matkaansa ja tää kaikki on yhdellä otoksella otettu ja se päättyy sit, kun se tappaa yhden. Se oli hieno idea ja ehkä enemmänkin olisi voinut ehkä mieluummin ehkä seurata niin kuin Michael Myersin duunia, mitä se tekee siellä, enkä niin kuin niinkään niitä näitä toisia hahmoja. Tässä oli mun mielestä aika paljon tämmöstä niin kuin perhedraamaa oli siinä. Niin kuin kaikki, se on vittu Laurie Strode on mukaan alkoholisti. Se otti yhden huikan viiniä ja sitten mutsi oli ihan hiilenä siinä, etteikö sen tytär olisi. Vittu, just tämän takia me ollaan pidetty yhteen. Vittu, sä otit yhden vitun huikan viiniä. Vähän niin kuin jos mä otan tästä kaljaa niin kuin huikan tällöin. Sieltä kaikki lopettaa, että nyt videon katsoa. Vittu, mä en tommosen alkoholistin videoita katsonut. No, varmaan joku lopettikin sen sitten. Joo, siis sitä oli liikaa tätä tämmöstä perhedraamaa mun makuuni. Ja mua ei vittu kiinnostanut yhtään nää muut hahmot. Mua kiinnosti siis mä oletin, että tää elokuva on niinku keskittynyt tähän Laurie Strode versus Michael Myers -matsiin, mutta ei mun mielestä. Kyllä tää mun mielestä on enemmän keskittynyt oikeastaan paljon enemmän muihin asioihin kuin tähän matsiin, mikä on vähän sääli, koska mun mielestä toi on ihan hyvä idea, että jos tämmönen franchise herätetään 40 vuotta myöhemmin eloon, niin just tämmönen, niin kun, tämmönen asetelma on ihan mielenkiintoinen ja mä tykkään Jamie Lee Curtis, on uskottava hahmo tässä ja hyvä näyttelee ja tosiaan niin tätä olisi halunnut, että tää olisi ehkä niin kun keskittynyt tähän pelkästään, eikä sekään mua haittaa, että siellä on niin kun 3 sukupolvessa niitä Stroden muijia sitten, mitkä taistelee tätä Michael Myersin evili hommaa vastaan sitten, mutta niin kun, muut hahmot oli vähän tylsiä, siis semmoista saippua. Tästä niinku tarinan tusina täytettä oli tässä niinku kyllä mun mielestä vähän ehkä liikaa. Että siis 105 minuuttia tää filmi kestää, niin en näkisi mitään syytä, etteikö tää voisi olla niinku alle 90 minuuttia näillä eväillä.
tuli muuten tosta mieleen ne muut hahmot, niin mä oikeesti vitutti ihan vitusti se yksi kohta. Mä niinku sylettää tämmönen saatana, että niinku, siis siellä on semmonen jätkä, nuori jätkä, joka tota noin, niin sitten tätä Laurie Stroden tyttären tytärää sitten vähän yritti vikitellä bileitten jälkeen, ja tässä se sanoi, että joo hei, että niinku mä yritän antaa sukkoa sulle. Se muija oli, että what the fuck dude, what the fuck you doing? Niinku, että vittu, that's gross, että niinku en mä susta kiinnostunut. Ja siis tää kohtaus, siis tää oli pelattu niinku sellainen niinku nauruiksi tää kohtaus. Ja niinku siis, eikä se jätkä ei ollut mikään douchebag, vaan tästä niinku kohtauksesta tehtiin tämmönen niinku pilkan aihe. Eli halutaanko nyt antaa siis nuorille jätkille tämmönen viesti, että niinku, siis jos sä oot ihastunut johonkin, niin ei sun, älä ikinä tee sitä virhettä, että yrittäisit kertoa tunnetta tai yrittää niinku lähestyä muijaa, jota sä oot niinku ihastunut. Koska niinku, nyt se pelattiin tällä niinku nauruiksi ja niinku, sillä lailla, vähän niinku tällä, että joo, jätkä ei ikinä saa niinku tehdä niinku mitään aloitetta tällä. Että niinku, nainen sanoo, jos sinä voit tehdä aloitteen, niin, mutta muuten ei ikinä. Varmaan jos se olisi jos semmoinen joku Brad Pitt, niin se olisi ollut sitä, että okei, hei, vittu, lick my pussy, vittu, niinku suudelma on sijasta, mutta niinku tämmönen siinä oli, vittu. Vähän kyllä vitutti tää kohtaus, saatana. No, ei tää kovin häppöinen filmi kyllä tää ollut, tää ihan oikeesti, jos totta puhutaan, niin siis tosi keskinkertainen. Se, ehkä jos tää olisi lyhennetty ja niinku nää oleelliset jutut vaan pidetty siinä, niin tää olisi ehkä voinut olla parempi, mutta niinku tällaisenään tää on meh, keskinkertainen ja tämmönen, että enpä nyt kauheasti odota sitä jatko-osaa tästä, mutta toivottavasti ehkä on sitten parempi. Mä antaisin tälle nyt siis 2 tähteä. Ei nyt vittu sillä lailla, että niin kun, siis ei mun nyt tehnyt mieli vittu vetää ranteita auki, kun mä kattelen sitä, tai ampua niin kun, vittu kiväärillä suuhun, mutta niin kun, kuitenkin, että siis semmonen, että ei, mun puolesta olisi voinut jättää tekemättäkin ihan hyvin, että niin kun, ei olisi varmaan menettänyt yhtään mitään. Siellä on varmaan paljon Michael Myers-faneja, jotka pitää tästä tosi paljon. Siis mä voin ymmärtää se, koska Michael Myers on tässä aika isossa roolissa kuitenkin, ja se näyttää niitä cooleja tappomoveseja. En nyt laskenut body counttia, mutta kyllä tässä varmaan aika monta tyyppiä listittiin sitten kuitenkin. Että tota, niin kuin voin ymmärtää sitä kautta, että jos joku digaa sitten tästä yli kaiken, mutta eikä kekään ole siellä, että se olisi hänen suosikki Halloween-filminsä tämä uusi. Ellei sitten joku Jonne, joka on, nyt vasta näkee ensimmäistä kertaa Halloween-elokuva. Ja tuli muuten mieltä, että miksi tämän nimi on Halloween 2, koska tämähän on selvästi jatko-osa sille ensimmäiselle, että miksi tämän nimi on Halloween? Niin kuin, mieti jos Terminator 2, senkin nimi olisi vaan Terminator. Niin kuin, okei, kumpi Terminator tämä on? Mistä te puhutte? Että niinku tää on very confusing, mutta niinku mä sanoin, tää koko Halloween, tää tämmönen franchise on erittäin confusing kyllä, jos sitä alkaa tällä niinku tutkiin oikein tällään niinku suurennuslasin kanssa. Joo. 2 tähteä, mennään sille, ja nyt mun täytyy varmaan lähteä tästä elokuvateatteriin sitten tuota no niin katsomaan tämä Halloween Kills, jotta voin huomenna sitten puhua teille siitä. Kiitos siitä, että jaksoit katsoa tänne asti, mahtava suoritus. Ja tota noin, niin toivottavasti tykkäsit ja painat sitä tykkää-nappia, ja toivottavasti tilaat kanavan, jos se ei ole vielä tilattu. Ja sitten kun tulee 3300 tilaajaa täyteen, niin sittenhän on Star Trek Extravaganza Super Hullabaloo Specia. Että tota noin, niin se kannattaa kyllä tilata sitten. Joo, ei mitään, hei, kiitos sinulle ja hei, hyvää päivän jatkoa. Mä lähden nyt tästä leffoihin, mutta en kyllä ota tätä sakelin huppua mukaan. Mikä, mä oon varmaan allerginen tällä sakelin hupulla. Aina kun mulla on tää satana viikatevilho huppu päällä, niin alkaa heti yskittää vitusti. Että niin kuin tässä on jotain yskäpulveria kyllä tässä satana hupussa. Mutta nyt mä lähden, moro!